Voittaja naisten luokassa Meiju Viitanen. Meiju, ole hyvä. Markus on tätä odottanut, että pääsisi halaamaan, mutta ei onnistunut. No niin, ja hetkinen, sitten Ville Vatanen, nuorten luokan voittaja, eli Ville Vatanen, ja vaihdetaan korkit väriä. Ja sitten Jukka Liflender, ja Jukelle on sitä 97% siellä. No niin, ja sitten ruiskutukset. Meiju Viitanen, Ville Vatanen ja Jukka Liflender. Ja näin sieltä sitten ruvettiin ruiskuttamaan. Ja ilo ylimmillään jälleen kerran. Eli ei muuta kuin taas sitten. No, siitä se lähtee, kun näitä tulee tarpeeksi paljon vaan Villellekin, niin hommahan pelittää. No niin, heillekin vielä raikuvat aplodit ja kuvaajat, olkaa hyvät. No. Juke, luokka 9 voittaja Jukka Liflender, Imatran urheiluautoilijat, Honda Civic Type R. Ja luokka 9-2, Seppo Korhonen, Keski-Karjalan urheiluautoilijat, Honda Civic Type R. Parempaa riittänyt, siihen ollaan tyytyväisiä, mitä otettavissa oli.